Siis kattokaa nyt tota yhtä tyyppiä. Kattokaa siinä. Alatko vollottamaan? Hyvästi. Oikein hyvää päivää katsojat, Rointi Gamer täällä näin, tervetuloa katsomaan, voi vitsi. Oikein hyvää päivää katsojat, Rointi Gamer täällä näin ja tervetuloa katsomaan videota, missä mä ajattelin kertoa teille vähän semmosista ihmisistä, jotka on liian ihmisen miellyttäjiä. Ja mulla on 3 eri esimerkkiä, missä voit tunnistaa, että oot sä tämmönen ihminen, ja jos oot, niin ehkä voit vähän miettiä, että ehkä sä yrität liikaa miellyttää kaikkia muita ihmisiä. Ja tää on ensimmäinen tämmönen niinku sketsityylinen video, ehkä täällä mun uudella kameralla. Ja joo, kertokaa, että miltä kuulostaa, miltä näyttää ja niin edespäin. Tää on vähän jännää mulle, koska mä en ole koskaan tehnyt mitään näyttelyjuttuja, niin mä vähän jännittää näytellä teille siis. Joo. Mutta siis, ensimmäinen tyyppi semmosista ihmisistä, jotka yrittää liikaa miellyttää muita ihmisiä, on ne, jotka pyytää anteeksi kaikesta, siis aivan kaikesta. Ai moikka Pate, mitä äijä? Ai moi! Anteeksi tosi paljon, anteeksi. Hei, missä pyydät anteeksi? Ei sun tarvitse pyytää mistään anteeksi. No kun mulla on eri pari kengät jalassa tänään, anteeksi. Sä oot varmaan ihan nolona nyt, kun mulla on tämmöiset kengät ja mä oon sun vieressä näin, anteeksi. Ei sun tarvitse pyytää tommosista asioista anteeksi, mut minkä takia sulla on kengät sisällä? Anteeksi? Toinen esimerkki semmosista ihmisistä, jotka yrittää liikaa miellyttää muita ihmisiä, on ne ihmiset, jotka ei koskaan sano mitä ne on oikeasti mieltä, vaan sanoo jotain, mikä miellyttää sitä toista. Vaikka se olisi ihan niinku päinvastoin niiden omaa mielipidettä. Ja sitten jälkeenpäin ne alkaa pillittää siitä ja puhuu selän takana, että apua, nyt oikeasti toi teki tolla tavalla, vaikka mä en oikeasti halunnut. Tässä on teille esimerkki tästä näin. Hei Pate, onko sulla 20 €, kun mulla ei ole yhtään käteistä nyt mukana ja mun pitäisi mennä tonne parturiin ja siellä voi maksaa vaan käteisellä? No totta kai mä voin antaa sulle 20 €. Tässä, ota vaan. Ole hyvä. Kiitti Pate. Mä maksan saman tien huomenna, kun mä käyn pankkiautomaatilla, kun mä tuun takas himaan. Ok? Huomenna? Ei sun tarvi maksaa takas, siis ei sun tarvi, se on ihan okei mulle. Mua ei haittaa ollenkaan, että maksat takas. Siis oot sä varma? Mä voin maksaa kyllä takas, se on ihan fine. Siis mä voin maksaa takas. Ei siis, unohda vaan. 20 € on mulle ihan fine. Ota vaan, ei tarvi maksaa takas. No okei, ei sitten. Joo. Kiitti oikeesti, mä arvostan tosi paljon. Kiitti. No niin, okei, moi. Siis arvaa mitä Make, joo Pate täällä. Siis Roni pölli multa just 20 €. Voit sä kuvitella? Siis voiko sä kuvitella, se vaan tuli ja nyt annat 20 € ja mä annoin ja se vaan sanoi, että joo en maksa takaisin ja lähti menee. Niin, en mäkään voi ymmärtää, että tämmöistä tapahtuu. Siis Roni vois kuvitella, että se olisi vähän erilainen ihminen, mutta se onkin paras. Se on muuten paras. Ihan uskomatonta. Ja 3. esimerkki niistä ihmisistä, jotka yrittää liikaa miellyttää muita ihmisiä, on ne ihmiset, jotka ajattelee aina, mitä muut ihmiset ajattelee niistä. Ja totta kai ylireagoi kaikkeen. Ajattelee aina, että no niin, toi ajattelee musta sillä tavalla, vaikka oikeasti ne ei edes ajattele sua ollenkaan. Tässä on vähän esimerkkejä siitä. Ai moikka Pate! Mä just tässä luen näitä kuolinilmoituksia Hesarista. On nää kyllä hauskoja. Oh my god, se katsoo mua, se varmaan vihaa mua yli kaiken. Mulla on vielä hiukset vähän huonosti, se varmaan haukkuu mua rumaksi kohta. Tai sit se ei vaan tykkää tästä mun asusta. Mä tiesin, että jos kansinut laittaa valkoisia sukkia jalkaan, mä tiesin tän. Mä niin tiesin, että voi vitsi! Nyt se varmaan ajattelee tällä hetkellä, että mä oon tyhmin, rumin ja ärsyttävin ihminen koko maailmassa. Pitäisköhän tilata tänään kebab vai pizza? Ei, nyt mä tiedä. Kebab, pizza, noni, yes, come on. Toi oli aivan loistava, Roni. No mutta joo, tää oli ensimmäinen tän tyyppinen video, että mä en oikein tiedä miten tää meni. Kertokaa toki kommenteissa, että miten meni. Bruno tuolla mun takana just rikkoo luultavasti. Mitä se rikkoo tällä kertaa? Varmaan jotain fanipostia syö. Ups. Mut joo, mun nimi on Rointi Gamer. Painakaa tykkää, jos haluatte nähdä lisää tän tyylisiä videoita. Mä yritän opetella, mä yritän kehittyä. Mä yritän näyttää teille kaikista parasta materiaalia, mitä musta lähtee. Mut joo, mennään seuraavassa videossa. Se on moro. Moro. Mitä sä nyt täällä taas syöt? Mun iPadia. Niin. Vitsi, se oli väärinpäin.